mitä nämä tavarat merkitsevät. Tehnyt tätä tavaraleikkiä. Tämähän on mahtava idea. Hassua kyllä. Mun ystävät olivat hieman eri mieltä. Ollaan Matikas pari kertaa mietitty, että onko se tullut hulluksi. Mennään niin kuin mökille olemaan voimaan hyvin. Silleen tiedäksä, että sulla ei ole tyyli parhaassa tapauksessa niin kuin lämmitystä, sulla ei ole töllöä, ei nettiä, kukaan ei soittele. Sitten on niin kuin hyvä fiilis. Sitten siellä ollaan sillä niin kuin sillä lailla. Sitten tätä on odottanut tässä koko vuoden, että pääsee eroon kaikesta tästä staffista. Että on se vähän silloin tietyllä tavalla vähän hullu. Siinähän se on, tiedätkö, eskapismi tai semmoista niinku pakoa. Kaikki on periaatteessa todellisuuspako. Kun mä menin töihin, niin mä tajusin, että siellähän mä joudun käyttämään kaikkia puhelinta ja läppäreitä ja kameroita ja tuollaista. Mutta mä päätin, että mä en käytä niitä siellä, mihinkään mun henkilökohtaisin juttu. En esimerkiksi siihen, että mä pitäisin mun ystäviini yhteyttä. Ei tässä mitään hankalaa. Siis mulla ei ole mitään ongelmia, kun mä oon ilmakennut. Kaikki muilla on törkeästi ongelmia. On totta kai tämmösen niinku sinkkumiehen elämää, kun ei ole mitään perhettä ja systeemejä, mitä ei vastuisi kellekään, niin tää on helppoa, mutta yrittää sopia kavereiden kanssa, miten nähdään ja missä nähdään, niin tällä sähköpostitse, niin sitten jollain rupeaa tulee tämmöistä, niin että hankis se luuri ja hommaat se puhelin. Ja nyt tää tulee semmoista, että luuri on suoraan verrannollinen ystävyyden arvostamiseen. Toisaalta, jos projekti ajaa sosiaalisten suhteiden vaalimisen edelle, niin emme voi muuta kuin hyväksyä. Sähköposti riita. Vittu. Mä oon, että silloin kaikista eniten tuossa puhelimessa oli sitä, että mä kiitteelle todistin sen, että mä pystyn olemaan ilman sitä puhelinta. Mä pystyn olemaan ilman puhelinta. Mä oon ollut melkein 4 kuukautta nyt ilman sitä puhelinta. On tuntunut hyvältä, kun ei jengi saa kiinni. Se on vapautta. Ja sit samanaikaisesti se sulkee mut pois kaikista semmoisten ihmisten piiristä, jotka ei käytä sähköpostia aktiivisesti, kuten tyyliin vanhemmat ja jotkut kaverit ja